Katto taas. Täytyykö sä käyttää jossain täällä? Ehkä mun täytyy sahata joku katki. Bonesaw, luusaha. Tänne pääsee niin syvälle, että voisi melkein luulla, että sitä tarvitsisi käyttää johonkin. Mutta vaikka tohon... Tohon. En mä tiedä. Can it use the item this way? Pitäisikö mun yhdistää se johonkin? Doing so will just ruin it. Oh. The saw would only tear into... unusable pieces. Mitä helvetti? Kuinka niin? Mikä se nyt niin kovaa? Combination doesn't work. Can't add anything directly into the blood. The substance needs to be purified first. Miten mä puhdistan ton veren? Onks tässä joku... Mikä tässä on nyt se idea, että niinku miten mä sen teen? No. Ole sinä nyt siellä hiljaisenkin haiseva... haiseva Agrippa. Okei. Mitä mä teen? Mitä tonne voi pistää? Onks toi niinku se mahdollisuus, jos se ei oo ennen tuolta käynyt hakemassa, niin sieltä vankilasta käynyt hakemaan sitä verta, niin tosta kun se nyt siis sais. Pitäks mun pudottaa tää möllikkä sinne? Mikmi? Siellä on jotain, joka litisee kivasti. Pitäks mun... No vittu sentään. Pistä nyt se lamppu takas siihen. Justiinsa. Okei. Okay. Miten? Mitä mun pitää tehdä? Näitä sitä jollain säkillä. Blöt. Kokeillaan uudestaan. Okei, okay, mä en saa sitä auki. Täällä ei oo mitään. Ainoa asia, mitä mä sain täältä huoneesta, oli toi saha. Mihin sitä sahaa vois käyttää? No. Mene nyt saatana Danieli siitä. Okei, mun on mä pistän hetkeksi paussille tän videon, tän nauhoittamisen. Mä katson läpi peluohjeesta, että mitä helvettiä mun pitää nytten tehdä. Sori. Mä pilaan tätä peliä itselleni katsomalla läpi peluohjeesta, mutta bla. Ihan kohta takas. Okei, ja nyt ollaan takas tälleen kivasti. Ilmeisesti, niin se labra on täällä päin. Kattelin taas... Ai vittu! Kiitos. Joo, se labra on siis tuolla. Hyvä minä. Jep, jep. Mitäs mun pitää täällä tehdä sitten? Menisikö... Okei, veri menee siihen. Älä räjähdä kappaleiksi joko. Okei. Okay. Täytyyks mun nyt vaan sotkea kaikki nää tähän? Can it be purified first? Okei, okay, eli mun täytyy noi loputkin jotenkin puhdistaa sitten. Meneekö tää nyt sitten tonne vai? Heating the clad will not extract the poison. Okei. Okay. Ja... Meneekö tää sitten tähän vai? Okei, okay, se menee siihen. Tää lasiasti on kyllä tullut moneen käyttötarpeeseen tässä seikkailun aikana. On mitäs toi? Toi näyttää siltä, että tuolla pitää rutistaa tää juttu palasiksi. Okei. Okay. Ah, okei, okay, mutta täytyy ottaa mehui siitä heittää pihalle. Noin. No mihin suuntaan tätä nyt pitää pyörittää? Okei, okay, nyt mulla on se tonikki sille äijälle. Okei.
thank goodness. Now, pay attention. First, feed me the tonic, and then use the saw to remove my head. As the tonic begins to work, you'll be able to cut off my head without taking my life. Then, take my head and bring it with you. As you enter the gate, Alexander is opening into inner sanctum. What do you mean? Why wouldn't you enter the gate? We can't argue now. You need to act. Okei. Ole hyvä, saat tosta tommosta. Blup, blup, blup. Quickly, off with the head. Sä oot ihan kipeä jätkä. Sit menoks. Ai, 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 vittu! No niin. Eli nyt mä pistän sen orbin kasaan. Mitä se hyödytti, että mä pysäytin sen masinan sieltä? Ah, en tiedä. Voi sinua, Daniel, sinä olet kyllä ihan sekaisin. Ihan sekaisin olet sinä. Juokse, juokse. Okei. Orbi tähän näin. Pystyks mä... Okei, mun täytyy siis laittaa ne yksitellen tähän. Lep. Lep. Ai! Okei, nyt mennään. Juuhuhu! En tiedä mitä tapahtui, mutta toi musiikki ei luvannut hyvää. Rupeen soimaan, niin se on aina peleissä huono juttu. Aina. Okei. Okei. Mä luulen, että se varjo jahtaa meitä. Ketä paikka on? Okei, mä pistin itten jotain. Pistin itteeni jotain... Mitäs täällä tehdään? Okei. 19th of August, 1839. It's not fair! I'm not to blame! I've been manipulated by that demon! He played my guilty conscience and duped me into facing the shadow alone! That vile, conspiring man. He expects me to meet my death as he steals power beyond imagination. Alexander, I will kill you for what you have done. If only the shadow had caught me in London or Algeria, I wouldn't have to suffer this humiliation. You made me a murderer. A monster. And now, I merely await my death. I'm too weak. To press on. I can hardly stand as my knees fail me. I cannot see as my eyes are dressed in tears. I am as broken as the men I've tortured. If only I could wipe my fear away as we did with them. Okay. Pumppasin taas sitten jotain steroideja noista piikeistäni. Okay, door will not open. Katsotaan uudestaan memento. The heavy door is sealed shut. Search a way to open it. Okei, pumpelas tohon taas pikkusen.
kattellaas vähän sen. Kattellaas vähän sen. Mikähän tää... Mitähän tää jätkä... Mitähän... Siis mitä nää piikit mahto tehdä? Siis mä pudotin... verta tohon noin. Pitääks mun... Hei! Joo, okei. Okay. Mun ei tarvitse enemmän käyttää Agrippan pärstää siihen. Pistäis vähän valoa tänne. Ehkä mä käytin väärässä järjestyksessä niitä. Okei. Okay. Toi kuulosti siltä, että se ovi olisi auennut. Okei, okay, mä oon pumpannut itteeni, tai mä oon antanut jotain vitu rituaaliverta itsestäni. No me seisoo myös tähän. Okei, toi kuulosti sen siltä, että se ovi aukesi. Fuck. Onks mä kuinka huonossa kunnossa? A wound is bleeding quite badly. Few cuts and bruises. All is good. Okei. Ja nyt mennään. Mennään sinne. Orb chamber. If it wasn't for Alexander, he would still be innocent and he... and be able to die, so, okay. Tuntuu siltä, että me lähestytään pelin loppua. I was wondering if you were going to show up. I see Agrippa convinced you to run some errands. Tell me, is everything nice and clear now? Am I the villain? Saat alasti. Good and evil. Such comforting concepts, but hardly applicable. Are you so blind that you see no good in me or evil in Agrippa? I guess so. Pitääks mun kähmiä näitä? Isähän sanoi, että mun täytyy antaa ton suorittaa se rituaali loppuun. Okei. Okay. Aioksä tehdä sen niinku koska? Pitääks mun tehdä jotain? Tapahtuuko se automaattisesti? Joo. Moi! Polttaaks toi? Oi, se polttaa mua. No niin, kyllä. Tota noin niin, mitä tapahtuu, jos mä... On the verge of falling over. Mutta, niinku, jos mä nyt sörkkään tota... Niinku, missä toi orbi istuu, niin tota... Meneekö se rituaaliset pilalle? Mitä tapahtuu? Saaks sen oven auki? Nää. Okei. Okay. Odotetaan siis. Noi kivet näyttää pyörivän nyt nopeampaa, mitä ne pyöri ennen. Elikkä... Mä oletan, että se tarkoittaa sitä, että tää rituaali on... niin kuin... valmistumassa tai jotain. I can finally return home. Oh, the portal will be open very soon. Okay, eli mä en halua... I am solitary. You won't be able to enter. You are still tainted, branded by the shadow. We'll consume you either way. Fuck you. No, you fool! You have ruined us! Huh? There he is. Do you see him, Vaya? He deserves so much more.
please. Help him. I know you can. Don't worry, Daniel. It will be all right. Häh? Se oli siinä. Mitä tapahtuu? Mitä Danielille tapahtui? Hei, et sä voi lopettaa peliä näin. joo, okei. Okay. Mut siis, mitä Danielille tapahtui siis? Ilmeisesti asiat kääntyi hyvin, koska mä kuulin sen Agrippan äänen. Ja se sanoi, että kaikki niin kun, tulee järjestymään. Kaikki on ok. Okei. Okay. No Mikko Tarmia tehnyt musiikin tähän peliin. Tapio Liukkonen ollut tekemässä ääniefektejä. Oi, kyllä on suomalaista nimeä siellä kivasti. Mut siis joo, ilmeisesti tässä nyt oli sitten Amnesian pelailu. Katsotaan nyt lopputekstit loppuun asti, jos siellä mitään niinku tapahtuu. Et, jos sieltä tulee jotain sellaista niinku epilogia. Onko se prologi? Prologi, epilogi? En mä tiedä. Epilogi kai. Ihan jees peli oli. Täytyy sanoa, että pelotti ihan vitusti ainakin alkuun, mutta pikkuhiljaa rupesi loppua kohden se, niin kun, se itse pelko siitä niin kun möröstä lähteen pois, kun kuoli pari kertaa siihen. Ja sitten niin kun, niin päin pois. ODN314. Mitä se tarkoittaa? ODN314, se on joku koodi johonkin. En mä tiedä. Okei, no siinä oli Amnesia. Oli ihan jees peli. Kyllä saakeli kestikin mennä se läpi. Pitkästä aikaa taas mentiin yksi peli läpi. Niitähän on varmaan viimeisen 5 kuukauden aikana menty varmaan yhtään peliä läpi. Kaikki on jäänyt kesken, helvetti. joo, mutta nyt kun Amnesia on pois tieltä, niin mä jatkan Baldur's Gatein ja sitten ton Vampire the Masqueradein parissa. Ja mä luulen, että mä en oo aloittamassa mitään uutta peliä ennen kuin Vampire on menty läpi, tai Bloodlinesi. Et sit kun se on menty läpi, niin mä voin aloittaa Baldur's Gatein rinnalle jonkun uuden, koska mä en varmastikaan oo Baldur's Gatein mennyt vielä siinä vaiheessa läpi. Mut joo, toivottavasti viihdytti tääkin pelailu ja sori niistä kaikista huudoista ja kiroiluista ja muista tällaisista. Lisää videoita tulossa kuitenkin ihan tässä lähiaikoina taas. Et pysykää kanavalla ja niin päin pois. Morjes!